Oi alkoholia, minä haluan sen pullon. Täältä on. Saakelin saa. Ai, ja tosi hyvä tyttö. Oi, minulla on sensuuri. Ei hätää. Se hukkuu joka päivä. Jumalauta, se lavasti minut. Jalkalainen. Tykkää. Mennä. Saatana, vittu, saatana, perk. Miku. Mitä? Mä näin jotain. Ja valotus. Tässä on tämmöisiä keksejä ja munia ja... Mitä vittua? Seuraavana päivänä. Ai vittu, mä nukun. Mitä sä teet? Ei mitään. Moi. Ai Jeesus. Me tultiin uimaan tänne. Hei herra jumala, ei. Minä nukun. Voi vittu. Minulla on sensuuri, joka on tämmönen. Herra jestas sentä. Kaito. Mikä toi? Oi, tässä on hieno puku. Pidä se päälle, please. Oot niin hyvän näköinen se päällä. Eiku mitä? No, kai mä sen voisin laittaa. Tossa kohtaa. Eikö se sun päällä tyhmä, saatana? Hei! Odota! Heippa! Nyt sekin lähti. Ja toi yksikin tuolla vaan. Hihihi. Äiti, kuka toi yksi likka tuolla? Ei, älä kato sinne, lapsi, mennään nyt. Herra jestas, kun minulla on niin pienet rinnat, mä en saa ikinä kaitaa. Minä voin auttaa asiaa. Rintojen kasvatus. Mikä toi vittua? Hetkinen, mitä toi sanoo? Katso tuonne. Bojoin. Jumala, mitä vittua. Ollasetko sä haluut? Vai? Joo, anna vaan taas oikeesti, mä niin rakoinen sua. Okei. Selvä, täältä tulee. Marisan siemensyöksy. Mitä? Boing. Herregud, minun rintani kasvoit ylisuuriksi. Ai Kaita, nyt saan sinut jäljiin. Häh? Herra jestas Kaita, sulla ei ole yhtään iso kuin mä luulin. Mulla on iso. Mistä sä muka sen tiedät? Minä tiedän sen paremmin. Saatananen. Jumalauta, mä vien ton Kaiton siltä näillä rinnoilla. Ole sinä hiljaa, Miku voi vaikka kuulua. Ai, minun pääni Kaito. Herregud, Kaita. Mitenkään minä sen iskisin? Oi, mitä? Minun rintani on liian iso. Ei Kaita tykkää näistä. Ei, se suuttuu mulle, jos mä menen rintoinen. Oi ei, nyt nausta. Mä en saa ikinä sitä Kaitoa itselleni. Mahtaakohan se Miku olla, jos sä lähet kyllä? Mitä? Piipitätkö sinä? Minulla on iso. Häh? Isompi kuin kellään muilla. Minä tiesin. Mutta haluaisin rinnat, koska haluaisin olla tyttö. Mitä Mutta Leen, nyt muodonmuutos. Mitä vittu? Raiskaa mut nyt, Kaita. Ootko valmis vallottamaan maailman? Mitä vittu? No niin, uudestaan siemensyöksy. Mitä? Jumalauta, Kaito. Saatana. Et sä tykkää mun rinnoista, saatana. On ne ihan hyvät. Jumalauta, et sä niin sanonut aikaisemmin. Sä sanoit niin, että sä vihaat niitä. Jeesus, minun tanssut näkyy. Jumalauta, oli sitten niin raskas ilta. Ei pitänyt juua niin paljon. Ei se mitään. Mitä
Jumala. Mikko niin siitä kerro. Älä kerro niille mitään. Mitä? そして時は動き出す。Soi.